Vittuilupuhelin. Laitela. Ismo Laitela. Joo, miehelle nimi rätkästy. Onko turvatus yhtään laskenut? Kyllä. Niin, turvenuija. Kerrohan vielä ikäsi ja ammattisi. 30 ja kauppias. Etkä ole. Myyntiapulainen korkeintaan. No niin, persessilmä. Haluatko normaalia, keskirankkaa vai tosirankkaa vittuilua? Mulle kelpaisi. Ai sinä haluat raskaa? Ei. Mitähän muuta sinä haluat, saatana paskapää? Perunamuusia. Perkele, että mä vihaan tommosia tyyppejä. Tajuatko sä, että olis vähän parempi, jos aikoo menestyä elämässä, että älykkyysamäärä olisi hivenen suurempi kuin kengän numero? Saatana, tulis sota ja tappais tommoset tilkit. Idiootti! Paskahousu! Perkele! Sitä samaa.